Nyt on oikeasti tosi mielenkiintoiset setit kyseessä. Me ollaan menossa tällä hetkellä Helsinkiin. Siellä on sellainen ihan uusi bändi vetää ensimmäisen keikkansa. Kukaan ei tiedä millainen bändi se on, mitä musiikkia se soittaa. Kaikki me tiedetään on se, että tänään ne vetää niiden ensimmäisen keikkansa. Mulla on sellaiset lähtötiedot tähän hommaan, että kyseessä on kuitenkin bändi, joka on listattu Universal Musicin listoille. Eli luultavasti mä sanoisin tällä hetkellä, että sieltä tulee jotain poppia, rockia ehkä. Täällä ollaan. Se, mitä jyllää Spotifyssa tällä hetkellä, on kaikkea muuta kuin se, mistä moni meistä, moni teistä on lähtenyt, saanut alkunsa, eli rockmusasta ja oikeista. Miten näin pääsi käymään? Sä tulit ja menit ennen kuin tajusin. Nukahditko ollenkaan? Ikkunasta ulos kiipesi. Kerro missä sä menet, meillä tuut eteen. Varoittamatta kun radiossa soi se biisi, joka saa sut laulamaan. Ja kaupungin halki juoksemaan. Jota odotetaan, mutta sä tykkään välillä suuntaan, et sä saat nyt seuraa. Minuutti on aika huomiseen. Mennään vaan. Ja kokeillaan kuinka kauan saadaan ilta jatkumaan. Voi kun tietää milloin tähän uudestaan mennään vaan. Niin kuin ennenkin tää yö saa meidät muistamaan. Et pitäis ottaa päivä kerrallaan. Häditusti tunnen sua, kun sua pyöritellään. Kuuluu kulkee puhuu sitä, ettei kuulu pelkään. Kaiken pidä enempää, luotan siihen pitämään. Sus on jotain syvempää, vielä uppoon suhun. Vielä uppoon suhun. Vielä uppoon suhun. Oli mun mielestä hauskaa, kun Kuumaa tuli lavalle ja sit mä katsoin, että ei hitto, mä tiedänkin näistä jätkistä pari etukäteen. Ei tää ollutkaan niin random bändi, mitä mä odotin. Musiikki toimi. Kuumaalta tulee sinkku ulos 19.5. Jäädään odottaa sitä. Oma lempparibiisi oli Huudat kovempaa. Vaisko Huuda lujempaa? Biisin nimestä en ole nyt ihan varma. Kyseinen biisi, lyriikat toimii tosi näppärästi. Mä odotan aika innolla, mitä näistä tulee vielä jatkossa. Vähän tossa kun alustavasti juteltiin, niin ihmisillä tuli aika paljon mieleen silleen ehkä Halo Helsingin ja Apulannan välistä jotain tyli happoradiotyyppistä musiikkia. En nähty suoraan vertaa happoradioon, mutta mä sanoisin, että näillä on aika samanlainen musiikkityyli ja luultavasti kohdeyleisökin tulee olemaan aika samantyyppistä kuin happoradiolla. Toivottavasti kuitenkin saavuttaa ehkä vähän suuremman yleisön, mitä happoradio saavutti. Happoradio tekee kyllä varmaan vieläkin musiikkia. Mutta toivottavasti saavuttaa vähän suuremman yleisön, mitä happoradio teki. Ehkä jopa kansainvälisesti. Katsotaan.